infoon. Täällä on tuttujakin paikalla. Edellisistä infoista tuttuja. Nyt jatketaan ja syvennetään sitä tietoa, mitä edellisillä kerroilla on aloitettu. Ja mä oon tosiaan Vainionpään Marja, toimin tässä moderaattorina iltapäivän ajan. Ja meidän varsinainen asiantuntija on sitten Savolan Antti tuolta Novise Oy:stä. Antti voi vaikka vilauttaa itseään sieltä kameran kautta. Terve vaan kaikille. Antti täällä linjoilla. No niin, hyvä juttu. Valmiina pommiin. Joo, tosiaan tehdään iltapäivä kolmessa erässä. Meillä on kolme eri teemasta puolen tunnin pläjäystä. Ja tuolla meidän takapiruna Rintamäen Johanna tallentaa jokaisen osion. Eli pidetään pikkuinen semmoinen tallennuksen katkaisupaussi tuossa jokaisen aiheen välissä. Ja vapaasti voitte kirjoitella niitä kysymyksiä ja ajatuksia ja huomioita ja mielellään myös siis vinkkejä ja kokemuksia, mitä teillä on julkisista hankinnoista, niin sinne chattikenttään, niin jutellaan niistä sitten aina jokaisen teeman lopussa. Ja jos joku juttu jää pahasti askarruttamaan, niin Antti sitten varmasti vastailee myös tapahtuman jälkeen niihin, että siinä mielessä ei tarvi huolehtia, ettei vastauksia tule. Mutta joo. Odotellaan, että muut tulee sitten pikkuhiljaa matkan varrella tai eri sloteissa mukaan kyytiin ja aloitetaan tilaisuus. Eli meillä on ensimmäisessä osiossa tällä kertaa aiheena ihan julkisten hankintojen perusteet. Se, miten tarjoajia arvioidaan ja miten tarjouksia arvioidaan ja muutenkin julkisten hankintojen se periaate. Ja Antti johdattaa meitä nyt puolen tunnin ajan siihen aiheeseen. Ole hyvä, Antti. Kiitoksia Marjalle ja kaikille muille paikalla olijoille. Mä jaan tuosta PowerPoint-esityksen, niin jos Marja voit sitten vielä huikata, että alkaako se, tai alkaahan se näkymään, niin pieni hetki. Nyt pitäisi jotakin näkyä. Joo, kyllä tapahtuu. Joo, nyt rupesi näkymään. Yes. Hyvä homma. Elikkä on tosiaan Savolan Antti Novise Oy:stä, on Novise Oy:n yrittäjä ja toimin julkisten hankintojen parissa pääsääntöisesti avustaen hankintayksiköitä, kuntia, kaupunkeja sekä tulevia hyvinvointialueita heidän omien hankintojen toteuttamisessa aina sieltä valmistelusta suunnitteluun, varsinaiseen kilpailutukseen ja myös sopimuskauden seurantaan. Tämän lisäksi avustan myös paljon tarjoajia, aina mikroyrityksistä, pk-yrityksiä, myös suuryrityksiin osallistumaan julkisten hankintojen tarjouskilpailuihin. Toki toimintatapana meillä on aina se, että tietenkään samassa tarjouskilpailussa ei voida sekä hankintayksikköä, eli ostajaa, ja sitten tarjoajaa, eli myyjää avustaa, vaan tässä tietenkin sitten jääviyssyistä vain jompaa kumpaa. Paljon ollaan myös investointien parissa tekemisissä ja avustetaan sekä julkisen, mutta myös yksityisen sektorin investoinnissa ulkopuolisen asiantuntijana, koska niihin liittyy monesti kilpailutusoikeudellisia asioita, niin ollaan niissä myös mukana. Mut mennään päivän aiheeseen. Kolme vinkkiä julkisista hankinnoista ja sisältö noudattaa Intoseniön tilaisuudessa ilmoitettua sisältöä. Ja mennään tässä ensimmäisen puolen tunnin aikana vinkki yksi läpi, eli julkiset hankinnat pähkinänkuoressa. Ja käytännössä tässä vinkki yksi kohdassa mä käyn yksityiskohtaisesti jokaisen bullet pointin läpi. Osan käyn hyvin päällisin puolin ja osan taas vähän sen syvemmin. Ja otetaan siihen loppuun vielä pari ihan case-esimerkkiä. Ensimmäinen esimerkki on kuvitteellinen hankintaesimerkki, millä tavalla soveltuvuutta, vähimmäisvaatimuksia ja vertailukriteerejä arvioitiin, ja toinen on sitten ihan oikeasta elämästä niin sanotusti kohtuu lähihistoriasta. Ja pidetään sen jälkeen tauko, niin kuin Marja tuossa toikin esille, ja edetään sitten listassa taas eteenpäin seuraaviin aiheisiin. Ja nyt varmistan vielä, jos Marja sieltä voi huikata, että katoaako
ääni, meikäläisen ääni vai kuuluuko ihan ok? Mä oon tässä nyt ulkopuolisen mikin kanssa tekemisissä. Ihan hyvin ääni kuuluu, ja jos sulla kaista riittää siellä, niin tietysti olisi tosi mukava, jos laittasit myös kameran päälle. Joo. Siinä voi olla kaistan osalta haasteita, mutta mä voisin tuossa ainakin aina esityksen loppuun laittaa, niin saa sitten niin sanotusti kasvot esille. Ja tosiaan mut saa keskeyttää milloin vaan. Mä en välttämättä kysymyksiä nyt näe, tai jos joku nostaa käden ylös, niin niitä en välttämättä näe täältä esityksen aikana, mutta Marja voi sieltä sitten hihkasta, jos tämmöisiä tulee, ja voi vapaasti aukaista mikkiä mun puolesta. Joo, tehdään näin. All right, ei mitään, mennään eteenpäin. Julkiset hankinnat pähkinänkuoressa. Mistä julkisissa hankinnoissa on kyse? Suora ote hankintalaista. Julkisista hankinnoista ja käyttöoikeussopimuksista annettua lainsäädäntöä sovelletaan vain sellaisiin järjestelyihin, jotka täyttävät julkisen hankintasopimuksen tai käyttöoikeussopimuksen määritelmän. Ja julkiset hankinnat erotetaan muista hankinnoista siten, että niiden tekijöinä ovat laissa tarkoitetut hankintayksiköt. Ja kun ylipäätään puhutaan julkisista hankinnoista, niin niiden yhteydessä ja varsinkin lainsäädännössä puhutaan aina käyttöoikeussopimuksista. Ja se juontaa juurensa siitä, että kun julkisia hankintoja tehdään, niin ne on lähtökohtaisesti tavaroita, laitteita, palveluita tai rakennusurakoita tai infraurakoita, mutta käyttöoikeussopimukset kuuluu saman lainsäädännön soveltamispiiriin. Ja nämä käyttöoikeussopimukset siinä mielessä eroaa muista hankinnoista, että siinä ei varsinaisesti välttämättä osteta konkreettista tuotetta, palvelua, saati urakkaa, vaan siinä ostetaan käyttöoikeus. Yksi eniten käytetyistä esimerkkeistä tähän liittyen on esimerkiksi paikallisliikenne. Seinäjoen kaupungin alueella tai lähialueella omia liikenne on käyttöoikeussopimuksella kilpailutettu, ja se tarkoittaa sitä, että liikennöitsijä on niin sanotusti, eli Komia Liikenne on voittanut tarjouskilpailun kaupungin alueen tieverkoston käyttöoikeudesta. Ja tähän käyttöoikeussopimukseen liittyen on vielä semmoinen erityispiirre, että se hankinnan kokonaisarvosta, mikä on kilpailutettu, niin hankinnan kokonaisarvosta vaan pieni osa tulee suoraan siltä hankintayksikön tilaamana, eli maksamana. Ja esimerkiksi paikallisliikennepalveluissa on se perusperiaate, että sillä liikennöitsijällä on vastuu sen toiminnan ylläpitämisestä esimerkiksi lipputulojen muodossa. Ja näin ollen hankinnan kokonaisarvosta 20-30% tulee hankintayksiköltä itseltään. Muut hankinnat tai hankintalajit noudattaa muuten samaa sopimusoikeusperiaatetta. Mutta jos sitten mennään tuohon hankintayksikköteemaan, niin käytännössä kunnat, kaupungit, seurakunnat, valtion liikelaitokset, erityisyksiköt ovat niin sanotusti hankintayksiköitä, eli käytännössä koko julkista sektoria koskettaa hankintalain velvoitteet kilpailuttamisesta. Ja poikkeustapauksissa, jos yksityisen sektorin toimija, PK-yritys, vaikka pörssiyhtiö toteuttaa jonkun investoinnin tai TKI-hankkeen ja saa siihen julkista rahoitusta, vaikka Business Finlandin tai ministeriön kautta, ja jos se rahoituksen määrä on yli 50% sen budjetin kokonaismäärästä, niin silloin kyseinen yksityisen sektori toimija joutuu myös noudattamaan hankintalakia. Ja esimerkiksi tämmöinen, tämä on hyvin yleinen tilanne ja hyvin, hyvin tiedostettu, mutta silloin kun 2 vuotta sitten korona iski päälle ja Business Finland ja ELY-keskus alkoi jakamaan koronatukia, niin hyvin moni yritys oli aikeissa käyttää saatua rahoitusta ostopalveluihin aika merkittäviä määriä, lähes koko saadun summan tai lähes koko saadun summan, ja koska tämä myönnetty rahoitus oli 75% julkista rahaa kokonaisbudjetista, niin tarkoitti sitä, että jokaisen yrityksen tuli lähtökohtaisesti noudattaa myös hankintalakia. Tässä tulee tietenkin taas huomioida hankinnan eri kynnysarvot pienhankinnoista kansallisiin ja EU-kynnysarvoihin,
Mutta silloin koronan alkaessa niin tämmöinen asia aiheutti aika paljon keskustelua ja kyselyä yritysten suunnalta, ja Kuntaliitto yhdessä Business Finlandin kanssa järjesti todella kattavan laajan koulutuksen tähän liittyen, ja siitä yritykset oli äärimmäisen tyytyväisiä ja mielissään, että he myös pääsivät ihan toisella tapaa tähän hankintalain ja kilpailuttamisvelvoitteiden sisälle, koska heitä tulkittiin silloin myös hankintayksikköinä. Antti, saanko keskeyttää? Eli olisiko myös käyttöoikeussopimus esimerkki sellainen, että kaupunki tai kunta tai vaikka hyvinvointialue kilpailuttaisi jonkun vaikka kahvilapalvelut johonkin rakennukseen, ja tällöin tämä toimija saisi osan tuloista siltä kunnalta ja osan niiltä käyttäjiltä, jotka maksaa siitä palvelusta? Kyllä, siis juurikin näin. Ja siis esimerkiksi monet museon kaltaiset toiminnot tai vaikka tämmöiset kahvilapalvelut saattaa olla käyttöoikeussopimuksilla kilpailutettuja. Joo. Esimerkiksi Sastamalan kaupungissa on kuuluisa Herra Hakkaraisen talo, joka on Mauri Kunnaksen kirjoistakin tuttu, niin Sastamalan kaupunki on kilpailuttanut Herra Hakkaraisen tämän niin kuin palvelutuottajan käyttöoikeussopimuksella. Eli siellä on yritys, joka pyörittää Herra Hakkaraisen taloa, vastaa huoltotoimista ja ylläpitämisestä ja lippujen myynnistä, ja he käytännössä saavat vain pienen osan kokonaistoiminnan liikevaihdosta suoraan Sastamalan kaupungilta ja käytännössä lopputulo sitten lipputuloista. Kyllä vain. Ja sitten jos näin vielä tämmöinen yleishuomio ylipäätään julkisista hankinnoista ja niin kuin hankintojen kilpailuttamisesta, niin se mielletään monesti todella tiukaksi, ehkä jopa todella rajoittavaksi, ja niin kuin se koetaan, että mistään ei saa puhua ja kaikki on niin tarkkaan rajoitettua tai jopa kiellettyä, niin hankintalakihan ei ole ollut aina olemassa, vaan se on nyt ollut reilu toistakymmentä vuotta olemassa, ja siinä on varmasti paljon semmoisia ehkä niin kuin väärinymmärryksiäkin ja ehkä niin kuin epäselvyyksiä, mutta lähtökohtaisesti julkisten hankintojen mukainen kilpailutus ja ostotoiminta on kaupankäyntiä. Joku ostaa ja joku myy, ja tässä tilanteessa ostaja vaan on julkisen sektorin toimija, kunta, ja myyjä on yritys. Ja ainut merkittävä eroavaisuus ihan niin kuin yksityisen sektorin kaupankäyntiin, yritysten väliseen kaupankäyntiin, on se, että kunnan julkaisema tarjouspyyntö on lopullinen ja yrityksen jättämä tarjous on lopullinen. Tarkoittain sitä, että kun kilpailutus on käynnissä, tarjouspyyntö julkaistu ja tarjous jätetty, niin niitä ei voi lähteä muuttamaan tai muokkaamaan mielin määrin, ja semmoista niin kuin sanotaanko jatkuvaa pallottelua ei voi käydä ostajan ja myyjän välillä, vaan siihen täytyy olla riittävät perusteet. Yleensä niitä perusteita ei edes ole semmoiseen, vaan tässä tullaan siihen valmistelun ja suunnittelun erityisasemaan. Ja sitten vielä tämmöinen huomio, että hankintalaki pohjautuu EU-direktiiveihin julkisista hankinnoista, ja EU-direktiivit julkisista hankinnoista pohjautuu maailman kauppajärjestön asetuksiin julkisista hankinnoista. Ja maailman kauppajärjestö vastaa kaikesta kaupankäynnistä, maailman kauppajärjestö vastaa kaikesta kilpailutuksesta, ja julkiset hankinnat on vain yksi osa kaupankäyntiä ja kilpailutusta. Ja esimerkiksi Suomessa kilpailu- ja kuluttajavirasto on yksi viranomainen, joka tätä toimintaa valvoo ja seuraa, joten siinä mielessä julkiset hankinnat on vain yksi osa kaupankäyntiä. No, miten yritykseni voi hyötyä julkisista hankinnoista? No, ihan tämmöinen yleinen maininta ja todennus, että julkinen sektori ostaa vuosittain yli 47 miljardin edestä palveluita, laitteita, tarvikkeita sekä rakennusurakoita. Ja jos vaikka miettii Tampereen kaupunkia, niin Tampereen kaupungin ostovolyymi palveluihin, laitteisiin, tarvikkeisiin ja rakennusurakoihin on vuosittain noin miljardi euroa. Niin jos alkaa katsomaan yrityksiä, vaikka pörssiyhtiöitä, niin harvalla yrityksellä on ostokapasiteettia miljardin euron verran. Joten tämä tarkoittaa siitä, että
siellä on valtava euromäärä käytössä, ja niin kuin hyvin usein isoihin kilpailutuksiin tulee yksi, kaksi tai korkeintaan kolme tarjousta. Tietenkin tämä myös kertoo siitä, että voi olla todella isoja kilpailutuksia kyseessä, mutta myös siitä, että sitä ennakoivaa hankintalain sallimaa vuoropuhelua pitäisi käydä enemmän ja niin kuin tehdä niin sanotusti toistensa tunnetuksi hankintayksiköjen ja yritysten välillä. No, mistä saa tietoa suunnittelemaan avoinna olevista kilpailutuksista? Tietenkin hankintojen ilmoituskanava Hilma, pienhankintapalvelu, eri hankintayksiköiden omat hankintakalenterit. Ja miten sitten julkinen ostaja arvioi tarjoajia ja tarjouksia? Niin tuossa seuraavilla sivulla tulee pari esimerkkiä tarkemmin, käydään niitä läpi. Mutta lähtökohtaisesti julkinen ostaja arvioi soveltuvuuden vaatimuksia, hankinnan kohteen vähimmäisvaatimuksia, jotka niin sanotusti ovat pakollisia laatuvaatimuksia, ja sitten pisteytettäviä vertailukriteerejä. Ja nyt jos lähdetään tuosta ensimmäisestä, niin soveltuvuuden vaatimukset koskettavat aina sitä tarjoavaa yritystä. Elikkä sitä Y-tunnuksen omaavaa oikeushenkilöä yritystä, on se sitten toiminimi, osakeyhtiö, avoin yhtiö, kommandiittiyhtiö, pörssiyhtiö, julkinen yhtiö, mikä tahansa, niin soveltuvuuden vaatimukset koskettaa aina yritystä. Ne voi olla liikevaihtovaatimuksia, ne voi olla yrityksen referenssivaatimuksia, ja lähtökohtaisesti ne on aina tämmöisiä lain velvoitteita, eli soveltuvuuden vaatimuksilla varmistetaan, että yritys on oikeustoimikelpoinen. Jos te vaikka mietitte, että te ostatte, menette itse henkilökohtaisesti ostamaan uuden auton tai tietokoneen tai minkä tahansa, niin todennäköisesti meistä jokainen arvioi sitä myyvää yritystä sillä osin, että onko sillä vaikka rikoksia, tuomioita, onko sillä verovelkaa, ulosotossa jotakin, niin nämä samat asiat koskettaa lain mukaan myös hankintayksikköä arvioimaan sen tarjoavan yrityksen soveltuvuutta. Eli lähtökohtaisesti verovelkaa ei saa olla, yrityksen on täytynyt hoitaa työnantajavelvoitteet, sosiaaliturvamaksut, eläkemaksut, työterveyshuolto, koska nämä kaikki on lain velvoitteita ja niillä todennetaan, että yritys on oikeustoimikelpoinen. Sitten nämä referenssi- ja liikevaihtovaatimukset on taas asia erikseen. No sitten hankinnan kohteen vähimmäisvaatimukset, niin ne on lähtökohtaisesti se laatutaso, vähimmäislaatutaso, minkä tarjoavan yrityksen täytyy täyttää. Ja esimerkiksi jos vaikka joku vaikka vanhusten palvelu asumisen kilpailutus on käynnissä, niin siellä voisi olla vähimmäisvaatimuksena hoitajamitoitus. Tarjouksen jättävältä yritykseltä edellytetään, että nimetään 3 hoitajaa yhden vuorokauden mittaiselle hoitojaksolle, ja jos yritys ei kykene tämmöistä mitoitusta täyttämään, niin käytännössä heidän tarjous hylätään. No sitten pisteytettävät vertailukriteerit, ne voidaan jakaa joko hinnan tai laadun osalta. Ja jos esimerkiksi ainoastaan hinnasta saa pisteitä, niin se tarkoittaa sitä, että laatu on vähimmäisvaatimuksena. Ja jos laadusta saa myös pisteitä, niin silloin vähimmäistason ylittäviltä osin saadaan lisäpisteitä. Yksinkertaisin esimerkki on se, että jos vaikka hoitajamitoituksen vähimmäisvaatimuksena on se 3 hoitajaa per vuorokausi, niin jos joku tarjoaja pystyykin vaikka nimeämään vaikka 6 hoitajaa vuorokaudelle, niin siitä voidaan antaa vaikka 10 lisäpistettä per hoitaja. Mutta tämmöinen kriteeristö pitää tietenkin tarjouspyynnössä ja hankintailmoituksessa etukäteen tuoda esille, koska tarjouspyynnössä ei voida vain mainita, että paras tarjous saa eniten pisteitä, koska se on täysin subjektiivinen näkökulma. Voiko Antti tässä taas kysyä, esimerkkiä heittää, että jos olisi vaikka rakennusurakka kilpailutuksessa ja vähimmäisvaatimuksena olisi, että sen pitäisi olla valmis vaikka viimeinen päivä marraskuuta, niin voisiko sitten tuolla pisteytettävissä kriteereissä olla niin, että saa lisäpisteitä, jos urakka valmistuu nopeammin? Että vaikka jokaisesta nopeammin valmistumisesta niin 1 piste lisää per viikko tai jotain tämmöistä. Kyllä. Tässä niin kuin ehkä enemmän voisi olla ajatuksena tämmöinen niin kuin sopimuskauden aikainen bonus
palkkio-sanktiomalli. Joo. Että tietyllä tapaa se on niin kuin tämmöinen niin kuin pisteytettävä vertailukriteeri, mutta sitä niin kuin seurataan ja arvioidaan siellä sopimuskauden aikana. Eli tarjousta jättäessä sitä ei välttämättä pisteytetä erikseen, mutta sitten niin kuin voidaan vaikka maksaa bonuspalkkiota sopimuskauden aikana. Ja itse asiassa hyvin usein rakennusurakoissa saattaa tulla sellainen jopa, voisiko sanoa, niin kuin virheellinen, haasteellinen tilanne, että jos tarjouspyynnössä kunta on ilmoittanut, että rakennuksen harjakorkeuden tavoiteaika on vaikka marraskuun loppuun mennessä, niin lain mukaan se tavoiteaika on sanamuodollisesti vain joku tila, jota tavoitellaan. Eli se ei voi olla silloin vähimmäisvaatimus. Ja sitten jos yritys vaikka ylittääkin sen tavoiteajan vaikka viikolla tai kuukaudella, niin se on tietyssä määrin täysin hyväksyttävää. Mutta sitten jos siellä tarjouspyynnössä mainitaan, että harjakorkeudessa täytyy olla, tai harjakorkeuden vähimmäisvaatimus aikataulu on vaikka se marraskuun loppuun mennessä, niin silloin siihen täytyy sitoutua. Aivan. Tuolla vielä tuolla chattikentässä on linkkejä noihin Antti mainitsemiin kilpailutuspaikkoihin, mistä löytää tarjouspyyntöjä. Ja tuohon Antin listaan lisäsin vielä tuon Seinäjoen kaupungin hankintakalenterin, niin poimikaa sieltä se linkki talteen. Joo, jatka vaan. Joo. No tähän loppuun sitten tosiaan, miten yritykseni voi valmistautua kilpailutuksiin ennakolta. Käydään tuota dynaamista hankintajärjestelmää hetken päästä vähän tarkemmin, mutta siis juuri noilla Marjankin mainitsemilla hankintakalentereilla, jos tänään jää aikaa, niin käydään siitä vähän esimerkkejä loppuun. Mutta sitten Claudia Mersel, hakuvahti, eli Claudia on tämä kilpailutusalusta, sähköinen kilpailutusjärjestelmä, joka on nykyään Mersel-yhtiötä, niin heillä on tämmöinen hakuvahtipalvelu, jonka yritykset voi ottaa käyttöön, ja sitä kautta tulee automaattisia ilmoituksia tietyn tyyppisistä hankinnoista ja tietyltä alueelta esimerkiksi. Näitä monet käyttää. Ja sitten tällä Claudia Mersilillä on myös semmoinen hyvä ominaisuus tässä hakuvahdissa, että se seuraa ja ilmoittaa myös olemassa olevista sopimuskausista. Eli jos ajatellaan vaikka Etelä-Pohjanmaan sairaanhoitopiiriä, siellä on varmasti paljon terveyden ja hyvinvoinnin ja sosiaalialan kilpailutuksia käynnissä, siellä on sopimuskausia käynnissä, niin tämä Claudia Mersel hakuvahti kykenee niin sanotusti etukäteen ilmoittamaan, että milloin vaikka sopimuskaudet päättyy. Jos ne päättyy vaikka vuoden päästä tai vuoden 2023 loppuun mennessä, niin sehän antaa yrityksille, tarjoajille paljon etukäteistietoa, ja siinä mielessä voidaan alkaa valmistautumaan jo vuotta aikaisemmin, ennen kuin uusi kilpailutus edes alkaa. Antti, tähän vielä kyssäri liittyen tuohon hakuvahtiin. Eli tämä Claudia Merselin hakuvahti ilmeisesti on maksullinen, eikö vaan? Kyllä, valitettavasti. Tämä on niin kuin tästä sähköisistä kilpailutus- ja hakuvahtipalveluista, niin se on maksullinen. Ja toki ilmaisiakin löytyy, ja tietenkin niin kuin sanotaan, että tunnin käyttää viikossa aikaa ja seuraa vaan itsenäisesti, omatoimisesti näitä hakukanavia, niin toki silläkin tavalla voi toimia. Joo, tämän halusin nostaa esiin. Eli esimerkiksi Hilmassa, jossa kaikkien hankijoiden on velvollisuus ilmoittaa kynnysarvon ylittävät hankinnat, niin sinne voi pystyttää hakuvahdin vaikka sanalla, vaikka tanssikurssi. Sillä ei ole väliä, mikä se sana on. Se riittää, että se sana liittyy siihen omaan bisnekseen, niin se skannaa se hakuvahti sillä sanalla kaikki mahdolliset tarjouspyynnöt koko Suomen alueelta. Ja tietenkin sitä voi sitten supistaa, jos haluaa vain eteläpohjalaisia tarjouspyyntöjä. Eli tuo ilmainen hakuvahti on myös olemassa tuolla Hilmassa ja pienhankintapalvelussa. Että kyllä. Ne kannattaa nyt ihan ensimmäisenä ainakin pystyttää omalta toimialalta. Ja jos ei tässä koulutuksessa ehditä katsoa sitä, vaikka se on kyllä tavoitteena, niin sitten katsotaan vaikka kädestä pitäen myöhemmin. Kyllä, siis just näin, että niin kuin Hilma itsessään, Hilmahan oli aikaisemmin vain hankintojen ilmoituskanava, mutta nykypäivänä se on myös kilpailutusalusta. Eli hankintayksiköt voi kilpailuttaa ja toteuttaa hankinnat ihan täysin alusta loppuun sitä kautta. Ja siellä on myös tämä ilmainen hakuvahti, ja se on sekä tarjoajille että hankintayksiköille täysin ilmainen järjestelmä, joten se kannattaa ehdottomasti ottaa kyllä käyttöön. Ja
on tavoitteena, että keretään käymään sitä vielä tänään. Hieno homma. Tähän mä katson kelloa. Korjaa Maria, jos on muistanut väärin, mutta meillä olisi sellainen 5 minuuttia aikaa vielä ennen kuin pidetään pieni tauko. Kyllä vaan, ja tauko on siis ihan vaan tallennuksen takia, että niin okay. Sen ei tarvitse olla pitkä, että voit hyvin sen 5 minuuttia käyttää. Joo. Eli mä nostaisin tähän vielä esille hankinnan toteuttamiseen ja hankintaprosessiin liittyvän vaiheistuksen. Eli nyt tässä on koko hankinta jaettu 3 eri vaiheeseen, ja tämä on niin sanotusti EU-laajuisessa avoimessa menettelyssä käytettävät vaiheet. Ja nämä 3 vaihetta ja nämä 17 kohtaa, jotka on nyt jaettu näihin 3 vaiheeseen, niin nämä nimenomaan siis velvoittaa hankintayksikköä. Eli kunnan, kaupungin, hyvinvointialueen täytyy kilpailuttaa omat hankintansa ja toteuttaa se koko hankintaprosessi näillä vaiheistuksilla EU-kynnysarvot ylittävässä hankinnassa. Tätä samaa vaiheistusta voi käyttää myös kansallisissa hankinnoissa ja myös pienhankinnoissa. Ja tämän prosessin ja näiden vaiheistusten tiedostaminen tai opettelu on myös tarjoajille siinä mielessä äärimmäisen tärkeää, koska se kertoo hyvin yksiselitteisesti sen, että mitä tapahtuu seuraavaksi, mitä voidaan tehdä seuraavaksi ja miten se päätös tehdään. Ja tosiaan tarjouskilpailu on jaettu 3 eri vaiheeseen. Vaihe 1 tarjouskilpailu ei ole vielä alkanut. Vaihe 2 tarjouskilpailu on käynnissä, jolloin hankintalakia noudatetaan. Ja vaihe 3 tarjouskilpailu on päättynyt. Ja ehkä niin kuin tarjoajia ja yrityksiä kaikista tärkeimmät vaiheet koskettaa nimenomaan tässä ensimmäisessä kohta 3. Eli kun hankintayksikkö lähtöön valmistelemaan ja suunnittelemaan tulevaa kilpailutusta, niin he voivat järjestää tämmöisen markkinavuoropuhelutilaisuuden. Nykyään monet kunnat näitä järjestääkin. Siitä julkaistaan esimerkiksi Hilmaan useimmiten tämmöinen ennakkoilmoitus, kutsu vuoropuheluun. Se ei velvoita hankintayksikköä vielä mihinkään, vaikka sinne yritys osallistuisi, kävisi sitä keskustelua tulevasta hankinnasta, niin yritys ei saa siinä mitään etulyöntiasemaa. Yleensä parhaimmat markkinavuoropuhelutilaisuudet on semmoisia, jossa käydään sen tulevan hankinnan tarjouspyyntö luonnosta läpi. Eli ihan listataan niitä soveltuvuuden vaatimuksia, hankinnankohteen vähimmäisvaatimuksia sekä pisteytettäviä vertailukriteerejä ja keskustellaan potentiaalisten tarjoajien kanssa siitä, että onko jotkut vaatimukset liian kovia tai liian vaikka väärään suuntaan ohjaavia tai jotakin muuta. Mutta tämä niin kuin valmistelusuunnitteluvaiheessa tarjoajilla on kaikista suurin mahdollisuus ihan hankintalain puitteissakin päästä vaikuttamaan oikealla tavalla. No tietenkin tarjouskilpailun aikana kohta 7 lisätietokysymykset ja vastaukset, eli kun hankinta on käynnissä, niin tarjoajat voi esittää kysymyksiä, joihin hankintayksikön täytyy vastata. Ja esimerkiksi mä avustin muutamaa yritystä tuossa alkuvuodesta osallistumaan tämmöiseen tarjouskilpailuun, ja siellä oli vaatimuksena, että täytyy olla 4 referenssiä viimeisen 5 vuoden ajalta. Ja yhdellä mun asiakkaalla oli 4 referenssiä, mutta ne olikin hieman pidemmältä aikaväliltä, eli niin kuin myöhemmältä aikaväliltä niin sanotusti, niin sitten esitettiin sinne lisätietokysymyksiin, että hyväksytäänkö tämmöinen referenssitilanne, että se aikaväli on pidempi. No, tämä oli ihan ok hankintayksikölle, jolloin siitä vastauksesta tuli osa sitä tarjouspyyntöasiakirjaa, jolloin se hyväksyttiin myös lopullisissa vertailuissa. Joten kannattaa ehdottomasti lähettää näitä kysymyksiä, huomioida ne vastaukset, koska liian usein saattaa käydä niin, että tarjousten jättämisen määräaika päättyy vaikka parin päivän päästä, ja silloin lähdetään vasta tekemään sitä tarjousta, ja silloin ei enää välttämättä voi niitä kysymyksiä esittää. Eli taas se ennakointi ja valmistautuminen myös tarjousten jättämisen osalta. Antti, mä täältä koko ajan häiriköin tänne väliin, mutta aihe on sen verran mielenkiintoinen, että täytyy kysyä. Eikös olekin niin, että sekä markkinavuoropuhelut että nämä lisätietokysymykset ja vastaukset, niin ne on kaikki julkista tietoa, eli kaikkien kysyjien kysymykset ja kaikkien vastaajien vastaukset on kaikkien saatavilla? Kyllä, juurikin näin. Toki noissa markkinavuoropuhelutilaisuuksissa, niin jos vaikka järjestetään tämmöinen tietopyyntö, lista kysymyksiä,
niin siinä hankintayksiköllä on ehkä vähän kevyemmät velvoitteet, joo, mutta että heitä ei sinänsä niin kuin sido mikään velvoite julkaista kaikkia kysymyksiä ja vastauksia niihin, mutta yleensä hankintayksikkö sen tekee. Joo. Mutta sitten tarjouskilpailun aikana nämä lisätietokysymykset, niin niihin julkista täytyy antaa vastaukset, ja ne julkaistaan kaikkien. Kaikille. Eli tässä nyt sitten vinkki yrittäjille, että jos teillä on jotain sellaisia tuotteita ja palveluita, joissa on jotain liiketoiminnallisesti erittäin niin kuin erikoista, mitä ette halua tällaisessa niin kuin julkisessa tilaisuudessa tuoda esille, koska se on teille kilpailuetu, niin kannustan olemaan yhteydessä hankintoja tekeviin yksiköihin ja ihmisiin myös sillä välin, kun kilpailutuksia ei ole avoinna. Eli tekemään itsensä näkyväksi, soittelemalla ostajille, tapaamalla heitä, lähettämällä sähköpostia, markkinoimalla omia innovatiivisia tuotteita niin, että he oppivat tuntemaan ne ja ehkä mahdollisesti ottavat sitten sen tyyppisiä ominaisuuksia niihin tuleviin kilpailutuksiin mukaan. Eli itsestään äänenpitäminen myös kilpailutusten välillä on erittäin tärkeä. Kyllä, juurikin näin. Ja sitten se myös, että jos puhutaan niin sanotusti niin kuin yhdestä kertaluontoisesta pienhankinnasta, vaikka alle 10 000 euron hankinnasta, niin kyllä siinä hankintayksikkö voi käyttää hyvinkin kevyitä perusteluita ja periaatteita. Ja esimerkiksi jos jollakin yksin yrittäjällä on joku valtavan hyvä tuote, palveluosaaminen, niin itsensä tiedoksi tekemällä tämmöinen jopa niin kuin kevennetty pienhankinta voidaan toteuttaa ja ostaa yksin yrittäjältä aika nopeastikin, ilman minkäänlaista niin kuin raskasta kilpailutusta. Joo. Ja tämä kannattaa niin kuin aina ottaa huomioon, että se vaikka iso tuleva hyvinvointialue, vaikka Länsi-Uudenmaan hyvinvointialue, niin se on vain ostaja, ja heille tulee ihan varmasti tämmöisiä niin kuin yksittäisiäkin ostohankintatarpeita. Joo, ehkä tässä vaiheessa vielä hyvä sanoa, tietysti olisi varmaan tuossa alussa pitänyt vielä kerrata, eli julkiset hankinnat ja tämä prosessihan koskee siis yli 60 000 euron arvoisia hankintoja. Kyllä. Eli sitä pienemmät menee sitten kevyemmillä systeemeillä, jokaisen hankinta niin organisaation omilla sisäisillä ohjeilla, että siinä mielessäkin se itsensä näkyväksi tekeminen niin on tärkeää. Kyllä. Tässä seuraavaksi minulla oli pari esimerkkiä ajan säästämiseksi. Mä otan ne tähän vaan näin esille. Ja tässä tämä oli kuvitteellinen esimerkki ihan oikeasta tilanteesta kyllä, mutta täysin kuvitteellinen niin kuin kriteerien osalta. Tässä vaan käydään se läpi, että millä tavalla sitä soveltuvuutta tai vähimmäisvaatimuksia arvioidaan ja mitä se tarkoittaa, että jos soveltuvuus ei täyty, mitä se tarkoittaa, jos vähimmäisvaatimus ei täyty, ja taas mitä se tarkoittaa, että jos nämä kaikki aikaisemmin mainitut täyttyy, ja miten se päätös tehdään. Tässä oli kyseessä Kelan kuntoutuspalveluiden kilpailutus, ja oli kolme tarjoajaa, ja yhdellä ei täyttynyt liikevaihtovaatimukset, ja yhdellä ei täyttynyt vähimmäisvaatimukset, joten he eivät päässeet tarjouskilpailuun mukaan, ja taas yhdellä, jolla ei tullut niin sanotusti lisälaatupisteitä, mutta soveltuvuuden osalta ja vähimmäisvaatimusten osalta kaikki täyttyi, niin heidän tarjous sitten voitti tarjouskilpailun. Ja tässä niin kuin nimenomaan ehkä tärkeintä on se, että vastataan siihen, mitä kysytään. Jos vähimmäisvaatimuksena on se, että täytyy tarjota tiettyä kokonaisuutta, tiettyä palvelua, tiettyä urakkaa, tiettyä laitetta, niin vaikka tarjoajan mielestä joku muu olisi paljon parempi, tai vaikka se heidän tuote olisi paljon parempi, mutta jos se on täysin poikkeava siitä, mitä on pyydetty, niin todennäköisesti se johtaa tarjouksen hylkäämiseen. Eli aina kannattaa lähteä siitä, että vastataan ja tarjotaan sitä, mitä pyydetään. Toinen esimerkki on ihan oikeasta elämästä. Alajärven kaupunki kilpailutti koulukuljetukset ja joukkoliikennepalvelut Järviseudun alueelle Etelä-Pohjanmaalla, ja tästä valitettavasti kehkeytyy sitten markkinaoikeuteen ja muihin oikeusasteisiin paljon valituksia ja oikaisuvaatimuksia. Ja tässä oli yksi valituksista oli muun muassa sellainen, että yhdeltä tarjoajalta ei ollut todennettu työsuojeluvelvoitteita, eli valitus oli toiselta tarjoajalta kohdistunut voittaneen tarjoajan tarjoukseen ja heidän työnantajan velvoitteiden hoitamiseen. Joten tämä esimerkki korostaa sitä,
että tuon yrityksen täytyy hoitaa ne omat työnantajan velvoitteet, tietyt lakisääteiset velvoitteet, koska vaikka se heidän tarjous tai palvelu olisi maailman parasta, mutta jos esimerkiksi vaikka työntekijöiden terveyshuolto ei ole hoidettu, niin se voi johtaa tarjouksen hylkäämiseen. Noin. Mä päättäisin tämän ensimmäisen osion tuohon. Ja